No niin. Nytkin me otetaan niin nätisti. Missä ollaan tiiä menossa? Linnanjuhliin. Linnanjuhliin ollaan menossa. Me ajattelin, että me mennään otettiin sinne. Marina mukaan, tutsa tänne mukaan. Näyttää. Kun Marinalla tulee meidän kanssa linnanjuhliin. Joo, me ollaan kaikki kolme menossa linnanjuhliin. Näytä Marina sun pinniä. Joo. Eli me ollaan kaikki nyt menossa linnanjuhliin. Me ollaan näin upean näköisiä. Niin. Et eli vähän mennään, voi olla, että joudutaan vähän niinku vinkkaa, tulkaa vaan meille on vinkka. Ei, siis mehän mennään sieltä takaovesta, niin oikeasti mennään keittiön puolelta. Niin. Oliko se siinä lukiksin kutsuus keittiöovesta vai? Joo, oli. Mä en ainakaan mene keittiön puolelta. Meillä saattaa olla aluksi vähän sellaiset keittiövaatteet päällä, niin kuin, mutta kyllä täällä on iltapuhuttavaa. Joo, siis oikeasti. Päästään niistä työhommista. Oikeasti, ja me, sen jälkeen kun me ollaan hoidettu ne köksähommat, niin me päästään juhlimaan. Niin, kuulet. Missä parkettien partaveitse. Ne jatkot oli jossain, mä muistan missä ne oli. 5 jatkoista mä menen nyt linnanjuhliin. Niin, mutta totta kai mennään linnanjuhliin, me mennään sinne keittiön puolelle. Niin. Eikö sä oot tullut keittiöön vai? No ei mä mennä keittiöön. Oliko se vippi? Silloin kato. Onko sun blogikutsu? Silloin saa Saulilta vippi. Sait sä Saulit vipi? Se on vielä sain. Niin, meillä on tää köksä. Voi kauhee. No niin. Mutta harvoin näin hyvännäköisiä naisia, niin kuin siellä linnanjuhlissa nähdään. Että Jenni on nyt niin kateellinen. Jenni on kateellinen. Mutta hei, hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Hyvää itsenäisyyspäivää.